Nyt me tultiin tänne Hampin kylään ja Hampin basaari ja täällä on kuulemma häät menossa, niin täällä on hääkulku, että tulee tuota takaa ja musiikki soi. Mennäänpä pois tieltä ja katsotaan. Käytiin siellä yhdessä noista temppeleistä, mutta siellä tuossa videointi maksanut sen verran, että arvelin, että nämä stillikuvat riittää, mitä me siltä otin. Nyt ollaan taas temppelin ulkopuolella, niin saa videoida ilmatteeksi. Tuollakin on tuon korkeimman mäen päällä, niin Sivan temppelikuulma. Jos jää aikaa, niin kiivetään sinnekin, vaan sinne kyllä tällä hetkellä aika monen kiivettä. Tämä on ollut 7-kerroksinen, mutta se on tuhoutunut, kun tänne on muslimit 1526 hyökännyt. Sitä on nyt vähän restauroitu, että jotain aavistusta saa, miltä se on voinut näyttää silloin aikoinaan. Täällä on tehty restauraatiotyötä, tuo on rakennettu tuo alkuperäistä luultavasti muistuttavat kivityöt. Vuonna 1975 on saatu päätökseen nämä restauraatiotyöt tässä. Tuossa takana vielä on restauraatiotyöt käynnissä. Tämä on Intian suurin arkeologinen tutkimuskohde, tämä Hampin alue täällä. Menee kuulemma 3 kuukautta, jos jokaiseen temppeliin käy kunnolla tutustumassa, mitä tällä alueella on, niitä on 2000 vissiin. Tämä on portti Krishnan temppeliin. Siitä sitä on tänne saavuttu. Saavutaan edelleenkin.